Joo, tässä taas. Mä oon aina pitänyt avaralasta luonnosta. Mä katsoin lapsuudessa ja nuoruudessa niitä hyvin paljon. Miten ne selittää eläinten käyttäytymistä ja niin päin pois. Ja tämä käyttäytyminen näkyy ihmisessä aika selvästi. Tässä tapauksessa tietynlaisina reviiritaisteluina. Tässä oli juttua, että miten Helsingin poliisi on estänyt katujengien niin kuin tappeluita Helsingin yössä sinänsä, että tällainen kiinniotto-operaatio tapahtui, että kymmenkunta jäi haaviin sinänsä ja pari pidätettiin. Tässä oli vähän isompaa yhteenottoon kai pelkoa, että jengit oli sopinut tietystä yhteenotosta sinänsä. Itse asiassa tämä on kai parannusta. Tässä on menty tiettyihin heimomentaliteettiin ja tiettyihin kulttuurillisiin tapoihin, että esitetään haaste. Ja tässä tapauksessa oli gangsta-kulttuuri, rap-musiikki ja muita vastaavaa, että tässä oli niinku tietynlaista uhoamista ja muuta vastaavaa. Ja kun katsotaan tällaista, ihannoidaan huumeita, aseita, raakaa, väkivaltaa ja muita vastaavia sinne sinänsä. Ja sitten korostetaan rikollisuutta ja ryhmien välistä vastakkainasettelua. Tässä on vähän ikävä juttu. Eikö kaikkien pitäisi olla samanlaisia ja ei olla toisiaan vastaan sinänsä? Mutta ihmisluonto on se, mitä on. Ja tämä on aika rajusti tuonut ongelmia nyt. Ja tässä on niin kuin tämä muutos siitä, että ne ryhmät leimaantuu vahvasti kaupunginosaa, jonka puolia pidetään. Eli tietynlainen reviiritaistelu. Tämä on oikeasti niin kuin avarasta luonnosta suoraan sanottuna. Että niillä on tietyt reviirit, jossa ne on ollut niin kuin koko ikänsä ja no, ainakin pidemmän aikaa. Ja sen puolta ne pitää pyrkiä laajentamaan ehkä sinänsä vaikutuspiiriä. Mutta kumminkin, tämä on alue, jolla ne on, jota ne hallitsee ja jota ne haluaa niin kuin puolustaa. Ja sitten kun on tietty määrä, kun taistellaan isommista reviiristä, huumekaupasta ynnä muusta vastaavista, niin no, se tuo kontaktia sitten rajamailla muiden nousevien ja ryhmien kanssa yhteenotot. Tämä on sinänsä aika mielenkiintoista sinänsä. Niin kuin oikeasti, avara luonto niin kuin suorana livenä, ihan ihmismuodossa. Joo, ja kaikissa kauheudessaan sinänsä. Ja tässä tietenkin poliisi tuli väliin ja no, näytti sinänsä, että niin, kyllä ne sakaalit hajoaa, kun leijonat tulee paikalle. Ja yrittää pistää jonkinlaista järjestystä pystyyn. No, ne on, poliisit on ravintoketjun huipulla ainakin toistaiseksi sinänsä. Mutta nähtävästi ne ei pääse kaikkialle ja no, sitten tapellaan muualla. Ja tämä on aika erikoista, että niin, ne sopii jo paikkoja ja muita, niin sanotuja haasteita ja muita heitellä. Niin tämä on oikeasti niin kuin josta ihmiskunnan niin kuin alkuhämärästä, jossa eri heimot ja muut teki tiettyjä rituaaleja ja sitten lähti taisteluun sinänsä, haasteita esittää ja muita. No, eihän siitä ole pitkä aika, kun ihmiskunnan historiassa tällaista tapahtuu enemmänkin. Kaksintaisteluhaasteita ja muita vastaavia näkee. Ja kyllä sitä, ja ihan virallisestikin, valtion hyväksymänä tai miten se nyt onkaan. Ja onhan niitä edelleenkin tietyllä tavalla, baarijonot ja muut vastaavat taksiasemat ja kioskijonot. Tosin tämä katujengi juttu on vähän tuomassa hommasta vähän isompaa. Ne on niin kuin sinänsä tällaisia tapahtumia. Ja niihin sitten muut suunnittelee iskuja ja niin päin pois. Eli poliisi päätti, että nyt on tapahtumia peruuttava tällaisia virallisia, joissa pelätään yleistä järjestystä ja turvallisuutta uhkaavia tilanteita. No, tämä on nyt Suomessa. Tässä kaikki. Jatkuu.